15 verbiä työnteosta. Tässä videossa tutustutaan 15 verbiin, joilla tarkoitetaan tehdä töitä. Eli ne tarkoittavat melkein samaa. Osa on puhekielisiä ilmauksia. Työskennellä on yleinen ja neutraali verbi. Maija työskentelee projektipäällikkönä isossa yrityksessä. Huomaa KPT-vaihtelut. Ahertaa ja ahkeroida, eli tehdä jotakin ahkerasti. Pekka on ahkeroinut puutarhassa koko päivän. Liisa ahertaa gradunsa kanssa. Puuhata, puuhailla ja touhuta. Näitä verbejä käytetään rutiinityöstä, joka ei ole vakavaa tai kertoo vapaa-ajan asioista. Kaapo puuhaa keittiössä iltapalaa. Lapset touhusivat koko päivän rannalla. Pakertaa. Tehdä jotakin intensiivisesti. Kalle pakersi koko päivän kooten uutta kaappia. Uurastaa. Tehdä kovasti töitä. Saini uurasti työssä palkankorotuksen toivossa. Huhkia. Tehdä kovasti töitä. Jaana ja Joonas huhkivat mökin kasvimaalla. Ponnistella. Tätä verbiä käytetään myös synnytyksen prosessissa. Meidän työryhmä ponnisteli kovasti, jotta saisimme projektin ajoissa valmiiksi. Raataa. Tehdä todella kovasti työtä. Metsuri raatoi metsässä kaataen isoja puita. Puurtaa. Monet opiskelijat puurtavat sekä koulussa että työssä. Rehkiä. Matti rehkii kuntosalilla saadakseen isot hauikset. Nyt katsotaan puhekielisiä verbejä ja ilmauksia. Paiskia hommia tai töitä. Painaa niska limassa hommia. Tehdä todella kovaa työtä niska hiestä märkänä. On olemassa muitakin variaatioita ja samankaltaisia ilmauksia. Rakennuksilla paiskittiin hommia niska limassa, että talo saataisiin valmiiksi juhannukseksi. Sairaalassa paiskitaan hommia yötä päivää. Paahtaa. Tehdä kovasti töitä. Leena paahtoi koko viikon saadakseen raportin valmiiksi. Duunata. Mitä sä duunaat huomenna? Duunasimme koko iltapäivän veroilmoituksen parissa. Muistakaa ahkeroida suomen kielen parissa, mutta levätkää välillä.